Mäki hakee paikan lautaa blokista ulos. Venäjä tulee kiekkoon. Sekunnit rullaavat. Vielä viivaa Kemiläinen. Viimeinen sekunti! Seikkaperäisesti käy Hannu Sormunen aloitusta läpi. Sitten puolustava maila ensin siihen jäähän. Sitten hyökkäävän ja sitten kiekko jäähän. Ja tästä Kaapi Turkulainen viimeisellä sekunnilla! JYPi kultakypärä huudattaa hipposta ja se onnistuu täydellisesti! Tämä peli on tasan! Uskomaton suoritus jyväskyläläisryhmältä. Ja sekunnit rullaavat ja Dasty katselee isolle taululle. Vielä pitää tulla ja pitää tulla todella nopeasti. Dasty, missä on väli? Petteri Manuelsson pelaa Engbergille. Engberg tulee keskeltä sisään. Penjardif kiekossa. Ja löytyykö se väylä siihen keskustaan? Sieltä tulee Dasty ja räväyttää tämän ottelun tasoihin viimeisellä sekunnilla. Siitä se paikka avautuu ja kanadalainen pamauttaa 1-1. Herranen aika, mikä loppu tälle saadaan. Katsokaa vielä, Penjardif katsoo, Dasty tulee ja virityslatinki on kohdallaan. Lehterä ottaa jälleen. Ojamäki hakee paikan laukaa blokista ulos. Venäjä tulee kiekkoon. Sekunnit rullaavat. Vielä viivaa Kemiläinen. Viimeinen sekunti! Kemiläinen laukoo ja muuttaa suuntaa. Ja voi jumala, pyssyt ja puukuulat. Tappara 4-4. Sekunti kellossa. Ari Wallin, sano jotain. Sanaton. Tykkäätkö sinä tästä näytöksestä? Mä tykkään tästä näytelmästä. Herranen aika! Aika dramaattinen peli. 3-0 Tappara johtoon, 8 min saa pelattu. Sen jälkeen pelikaasilla on yhteensä takaisin johtoon. Ja sit tästä vielä luulen, että peli on ohitte, mutta vielä tulee toi Kemiläisen loukkelämäri. Onko Savinainen? Onko Vellu Savinainen, joka pistää lavan väliin? Kävikö samalla enää tsäkä taas vai? Ville Uusitalo ja pistää purkukiekon keskialueelle, viimeinen 10 sekuntia. Nyt Tappara tulee vielä kerran nopeasti. Umisevic, pikku lätty ja siinä on ratkaisu! Sekunti aikaa kellossa! Ja Niklas Luselius kuuntelee! Kuuntelee, että kuuluuko sitä ääntä? Voi herranen aika, mikä ratkaisu! Jukka Peltola iski 5 sekuntia! Kolme sekuntia vielä ja sitten se on jatkoaika, ellei ratkaisua synny. Keränen HPK aloittajana ja myöskin voittaa aloituksen. Vielä lähtee laukaus! Se kimppuunsa 5 sekuntia jäljellä. Laita taistelua käydään. Vielä Kerho löytää kiekon. Maatelo ampuu. Maali! Maali! Aivan uskomaton maali! Danik Maatel tasoittaa peli, kun 0-0-0 näyttää pelikello. Ja täällä lähtee hirmuiset juhlat liikkeelle. HPK ampuu kunnon uuden vuoden paukun. Vielä tuomaristo keskustelee keskenään. Vieläkö tarkistetaan tilannehuoneen kautta tilanne, että oliko peliaikaa vielä jäljellä. Että onko pelikellossa aikaa. Sieltä ampuu Danik Mahatel. Ampuu äkäisesti.
vastaan Stroka. Ja ottaako Sport pitkän tauon jälkeen voiton myöskin Porissa. Hakee kauden toista voittoa Hässiä vastaan. Kramer ottaa aloitusvoiton. Lefebvre laukoo! Laukoo tasoituksen sekunti ennen summeria. Will Kramer vetää aloituksen 100-0. Ja kanadalaispuolustaja toteaa, että se ei ole ohitse ennen kuin lihava selostaja on laulanut. 1-1 lukemat. Jokinen edelleen kiekossa Timoselle. Timonen lähettää laukauksen, se tulee maalille ja nyt on maali! Ja sieltä tulee ottelun ratkaisu, kun pelikellossa on 1 sekunti jäljellä. Ja kukapa muukaan kuin Jesse Mankinen tämän osuman tekijänä. On se Kalpa vain kova joukkue ja sen tietää myös Susi Jussi. Jussi Timonen lähettää viivasta laukauksen. Ei se miten se, millainen laukaus, vaan se, että se menee maalille asti. Ja Jesse Mankinen, vierailijoiden kultakypärä. Sinne. Omalta alueeltaan 15 sekuntia jäljellä. Laine laukoo kaukaa. Aito Kallio mailan kautta kimpoilee. Kiekko se on maalin takana. Siellä on Masur. Siellä on Hirsovits. 5 sekuntia. Enää yksi vetopaikka on tarjolla. Riitä. 1 sekunti kellossa ja Patrik Laine tasoittaa. Tuli semmoinen ulospuolus. Siis Kärpätä pelasi tähän aiheeseen tämän niin, kuin niin täydellisesti. Katso, sieltä kaivetaan. Sieltä se yksi paikka ja tulee. Sieltä ja sinne menee. Ja taas tuollaisesta vähän polviasennosta. Tuosta polviasennosta samalla lailla kuin Ovechkin on. Yksikin piste, se on tärkeä molemmille joukkueille. Hässille tästä aukeaa vielä yksi hyökkäys ja vielä yksi kenties tekopaikka. Tässä on paikka ja tässä on maali. 0,9 sekuntia jää kelloon. Varttinen laittaa kiekon pussiin. Olihan temppu. Aleksi Varttinen, joka aloittaa tämän ottelun 13. hyökkäänä, laittaa kiekon pesään ja tuonne taululle jää 0,9 sekuntia. Siitä ylimääräiset lumet pois häiritsemästä puolustavan mailla ensin, sitten hyökkääjä ja kiekkoa jäähän. Sport saa kiekon itselleen, kiekko maaliin edustalle, nyt on Lääkken paikka ja kiekko maaliin! Viimeisellä sekunnilla Sport tasoittaa ja jysäyttää kyllä viimeisellä mahdollisella hetkellä. Tiimalasissa viimeinen hiekan murunen oli jo tippumassa, mutta se ei tipu ennen kuin kiekko on maalissa. Oli pahan show! Sundström päätää aloitusvoiton, kiekkoa toimitetaan maalille ja saman tien sinne maalin eteen. Ja kyllä se on nähdäkseni kuitenkin Jens Lööke, kyllä, joka on maalitekijänä tässä.